On tullut aamu ja Sara on herännyt. Eli tästä jatkuu 3. Miksiköhän tässä on tällainen portti? Mitä tippuu? No ihan sama. No moi ja hei, nyt siitä pois. No joo, mutta itse teit. Mut mä tuun nyt tonne, koska mun kollo pieni jo. No tiedätte sä, miksi et sais. Ja miksi kaadut nyt? Noniin. Ai no nyt mä kaadun ite. Nää. Tuu jo. Tuu. No joo, tuun joo. Noniin. Me mennään kauppaan, niin oot täällä. Mä voin laittaa sulle ton oven kiinni, niin sun ei tarvii. Moikka. Moikka. Tuu nyt. Tuu. No niin, nyt me ollaan kotona. Nyt mä menen yläkertaan. No niin, ja... mitäs mä tekisin? Mitäs mä tekisin? Pimbom! Oho, joku pimpotti. Mitä mennä kattoo? Kuka nyt siellä? Moi. No moi moi. Mä haluaisin olla sun kaveri. Mä oon just muuttanut tänne, niin mä haluaisin olla sun kaveri. Ok. Ai oikeesti? Mikä sun nimi on? Sara. Mikä sun? Mä oon Iida. Ja joo, mut pääsinkö mä nyt heti teille? No kai se käy. Yes. Ihanaa. Joo, tää on hieno. Ai joo, mennä. No tuu vaan nyt. Joo. No tää näyttää aika tyhjältä. No niinpä se on. Mekin ollaan tänne kyllä muutettu aika justiinsa. Ai, kiva juttu ja auts, mä tähän kaaduin. Ei haittaa, mäkin kaaduin äsken. No hyvä on joo, mutta tää on todella pimeä, niin onko täällä missään valoja? No siis tää on koko aika. Ai, onko vai? Ups, no hyvä on, mutta oi. Mä kaadun ihan koko aika. No kyllä mäkin. Mut voitko sä näyttää sun yläkertaa vähän? Toki. Eli sun pitää vaan mennä nää portaat. Maailman hankalimmat portaat. Tai no kyllä ne välillä menee hyvin. Tai niin, miten joo. Okei. Noniin. Okei. No, on nää aika hankalat. Noniin, yes. Kyllähän mä pääsin ne. Noniin. Mitäs nyt? En tiedä, mut miksi sä tulit tänne ees? No en mä nyt tiedä. Mä haluan vaan olla kavereita sunkaan. Koska ei mulla kaverit, kun mäkin on just. Niin on mäkin. No joo, mutta niin. Ja sen takia vaan sanoin. Piip. Mut mitä nyt tehdään? No mennään vaikka ulos tai niin. No mun ehkä pitää mennä kotiin. No miksi? Koska mun äiti on sanonut, että mun pitää mennä kotiin. Eli kello on 4, joten mä oon paillaan, mutta moikka. No ajaa, moikka. Mä menen kohta kuitenkin tallille. No ihan sama, mitä sä olet. Sori, mulla ei kyllä. Miksi mulla ei ole? Ei sama.
Jääpä sikkee. Tai mitä? Ei kyllä ääntä. No onneksi tässä virus ei näy jälleen. Onneksi. Ja missä ne portaat on? Ehkä ne vähän on. Vähän tippuu. Mitä yppää. Ai jaa. Au. On pakko. Jaha. No, mä kyllä nyt lähden, moikka. Jaha, ei se laittanut edes kovikin. Kai mun pitäis. Au! Minä laittaa se kiinni. Sitten. Noni. Ja mulla oli oikeesti vallat. Se. No niin, on parempi. Nyt on mulla vallat päällä. Mutta mun pitää tästä olla jonkun tuollaisen kaverin. Jonkun takia, miksi mun hiukset näyttää typerältä? No en tiedä. Hitsit. No mut siihen mihin me jäätiin on. En mä tiedä. Miksi mun on pakko koko aika tippua? No ihan sama, mä menin tallille. Hei! Sä oot mun hoitopaineen koske. Onks tää nyt sun hoitopaine? Eikö se ollut mun? No eikä ollut nyt. Kerro vaikka toi Anninen, niin sit tuosta. No okei. No kai mun nyt pitää vain mennä pois. Noniin, se on harjaskin. Mun pitää ottaa satula. Noniin, nyt mennään ottaa satula. Noniin, ja sit kiristää äläkä pullitteli. Noin, sit vielä suitset. Noniin, oho, ne tippuu. Mutta se paitsi. Tällä? Miksi täällä ei päässyt mitään? No, se on niin kiinni, ei se karkaa. Noniin, nyt se on melkein valmis. Nyt vaan selkään. Noniin, nyt ollaan valmiita. Noniin, ja sit vaan kintalle. Noniin. Ja voisi ottaa vähän ravioa. Ja laukka. Hei nyt ei syödä. Noniin, nyt mä aika kauan jo mennyt. Mut kyllä mä silti menen vielä pari laukkaa. Noniin. Hei! Ai. Jalka sattuu. Ai. Itsit. Sattuko? Hei, mitä sä teet täällä? No, mä olin vaan mun siskon kanssa kävelyllä. Niin, nyt mä huomasin, mä voin auttaa sut ylös sieltä. Kiitti. Me äkkiä pitää sun hevosessa, ettei se karkaa. Joo. Noniin. No hyvä. Mut onneksi ei tapahtunut kauheasti. Mut meidän pitää ehkä jatkaa, koska me oltiin vaan täällä ihan vaan muuten vaan. Joo. Äiti, onks toi joku sun? Piip. Sisko. No. Iida, onks toi joku sun kaveri? On, ja joo, minä nyt. No oota mua. Jaha, ehkä silti menen sun vielä metsälenkki, mutta joo. No mutta. Ui, mitä hitsiä. No niin, onks mun pakko taas tulla auttaa? Ei sun ole koskaan. No, siinä on vaan aika paljon hiekkaa. Hei, haloo. Mitä nyt selviitte?
niin luopu. No ei niitä potki. Onko nyt hyvä? Jos on, niin moikka. Okei. Päivän. Iida. No. Voiko tulla munkaan tuohon keinoon, koska mä en uskalla ilman sua. Muuten mä kerron. No okei nyt. Tuu nyt. Tuu sit. En mä muuten. No oota hetki. No mä lähden kotiin muuten. Ja mua kiinnostaa. Moikka. Hei no okei mä tuun. No niin hyvä sitten. Mihin sä haluat tulla? No niin kunnolla sit istumaan. Joo mut voisitko säkin? No joo, mutta ensin sun pitää tottella. Noniin, onko valmis? Joo, jännittävää. No miten niin jäs jännittävää, jos sä tykkäsit. Ei liian kova. Ai joo. Minä nyt vähän kovempaa. Noniin, taas. Apua. Auttakaa. Onko se kunnossa? No olen. Kun suokaa ei kiinnosta yhtään. Niin miten sä kävelet? Pitäisikö vähän parentaa sun kävelimistä? En tiedä. Tää paikka on kyllä ihanan rauhallinen. Ai, mikä siellä ääni kuuluu ja mun jalkakin on ihan poikki. Sori, mun pikkusisko vähän se jäävuili. Ja joo. No niin, nyt. Sori oikeesti paljon. Mennään pois. No niin, nyt. Niin joo. Kai mun on nyt tästä pakko mennä kotiin. Noniin, nyt toiset. No ja sit selkää. Takas, ei voi luovuttaa noin vaan. Noniin sit laukkaa heti. Vaikka, no koska mä en oo vielä lopettamassa. Tai niin mun piti. Noniin, nyt tuu tai et koskaan. Mä menen jo. Jo. Hei, älä nyt kauheasti. Mitä täällä on? Kun mä tein näin ison, mäkin mahun tänne. Niin. Sisko, mistä sinne? Oikeesti. Mä kerron äidille. No kerro vaan, mua ei kiinnosta. Ai joo. Nyt mä teen pikkuhiljaa ne loppukäynnit ja joo. No niin, mä voisin pikkuhiljaa mennä pois sellaista. No niin. Teen vielä toisen osan, joten älä missaa sitä, joten joo. Mutta kiitos kun katsoit tämän videon, niin tulee vielä toinen 4. osa. Moikka!